Olkaa hyvä. On paljon onnea. Menikö ihan kaikki? Mitkäs noi? Aina. Mä oon hankkinut tällaiset onnen kärpäiset. Ja katso nyt. Kevon Nopsanella yllätti. Sen verran sanon vaan, että vaarallisen paljon alat kuulostaa äidiltä. No kyllä se aurinko paistaa pulla. Siltä vaikuttaa. Meidän täytyy ottaa 5 euroa takaisin. Kiitos, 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 kiitos. Saanko huomauttaa? Rahantuloa ei voi estää! No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? Mä panostan kihlasormuksen persuksiin. Pitkältihän kysymys on tästä atmosfääristä. Kyllä tällainen rahatukko nostaa tunnelmaa. Juoppa se. No paljon sinä sitä on? 5 tonnia! Onneksi olkoon. Kokenut veikkaa, joka ei kovin usein tommosia Persuksiin. No Seppo, hei tää nyt oli pelkkää moukan tuuria. No enkä. No niin Seppo, nyt olisi tätä kermaa tarjolla. Jaa, kiitosta vaan. Mä en tiennytkään, että täällä voi voittaa. No harvemmin tommosella kertoimella juoksevat koneet. Persuksiin. Mutta nyt teki. Ottaisit sä nyt tätä kermaa, vaikka mä hangoittelinkin vastaan. Hei, otetaan kermaa ja orpaat. Siis Seppo ajattele, 5 eurolla. Siis 209 herkkua. Ja nyt me lyödään Lasse sillalta alas. Ihaha. Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, että No meinaat sä, että mä en pysty toistamaan tätä temppua? Ihaha. mä tarkoitan vaan, että ne voittorahat kannattaa sen loppumasta ihan yhtä nopeasti, kun ne sinne tuli. Ja höpö. Niinpä. Ehkä se tosiaan nyt on lopultakin mun vuoro. Hei, otetaan sille. Onnelle! Miljoona. Pulla. Joka ei koskaan laukkaile. Ne kukat ei ole oikeeta, mä sinne huoltamoon juoppavaasista. Ja te olette aivan ihastuttava paska. Ja te olette hieman humalassa. Aivan. Mutta minä en enää hetkeäkään pystynyt olemaan ilman teidän kahvia. Kaukana. Tuu nyt peremmälle oven edestä möykkäämästä. Joo. Seuraavalla kerralla kyllä voisi tulla selvintää. Tänne. Onkin pikkasen maistissani. Mä tarkoitan joka sanaa. Tarkoitan joka sanaa. Aivan varmasti. Mä uskon sen. Headshot! Shorty dancing on the floor. I'm kinda nervous to approach her though. Oh, she's so stylish, like a supermodel. Or should I meet her? Yes, I think you oughta. The needle dropped. My track was hot.